No niin, tässä sitä ollaan. Tässä sitä ollaan ja kattokaas nyt, tässä on nämä VT:n paketti joulupakettiin. Äijänin laksi tämmönen kahvikuppi. Ja sitten siihen tulee vielä tämmönen, missä on sijanmerkki. Ja sitten tässä on tällaisia sanontoja. Tuossa kohdassa, kun laittaa viinaa tohon asti, tulee nautiskelija. Sitten kun laittaa tonne, niin on, jos laittaa ihan pohjalta niin kuin ensimmäiseen viivaan, niin se on sen alkuttaa, se on alkuttaja. Sitten jos se vähän ylemmäs juo, niin se nautiskelee, se on nautiskelija. No niin, nämä nauhoitukset meni ihan päin persettä, kun täällä koko ajan tulee viestiä ja viestiä niin saatanasti, että mulla loppuu nauhoitukset kesken, niin mun piti sanoa tässä just hetki sitten, että tässä on nämä VT:lle joulupaketti äijeniltaan, annan sille joulupaketin tämmönen kuppi, ja sitten on tämmönen toisenlainen kuppi. Täällä ollaan vaan tämmönen porsaankuva. Sitten siinä oli, kun se laittaa, kun ekalle viivalle pistetään, niin sitten se on nipottaja. Jos tää nyt perkele tarkentas ees. No ei se nyt tarkenna, saatana, mutta. Sitten tulee tommonen nautiskelija. Ja sitten tulee pesusieni. Pesusieni. No se tarkentaa nyt päin persettä tää koko ajan kamera tarkentaa, mutta se ei tarkenna tähän juomalasiin ollenkaan. No niin, nyt se tarkenti pesusieni. Sitten on nautiskelija. Ensiksi oli nipottaja, ja sitten on porsaankuva, niin tämmöinen juomamuki laitetaan sille, ja sitten oli tämä kahvikuppi. Tämmöiset lahjat, ja täällä sitä ollaan vaan täällä, ja harmittaa, kun koko ajan nauhoitukset katkee, jos mä kuvaan video, niin koko ajan katkee, niin se vituttaa, mutta ei tässä sen kummempaa tällaista. Jännät nämä puhelimet, kun koko ajan nauhoitukset katkee, jos puhelimella kuvaa video, niin ei sen kummempaa, niin täällä ollaan, ja katsotaan, mitä tämä ilta tuo tullessa näihin kuviin ja näihin tunnelmiin täältä tähän.